Tänään vietetään YK:n pakolaispäivää ja meillä täällä Euroopan parlamentissa on merkittävä seminaari ja ihana asia, että Husu olet tullut tänne Euroopan parlamenttiin. Sä oot niin valtavan suorasanainen suomalainen ja oikeastaan mun idoli. Kiitos. Niin hetipä kysyn, että mitä odotat tältä päivältä? Hei, ensinnäkin kiitos kutsusta. Hienoa olla täällä. Päivältä odotan sellaista ei uhriutumista keskustelua, vaan että kun puhutaan pakolaisuudesta, puhutaan niin kuin mahdollisuuksista, työllisyyksistä, kotoutumisesta, kouluttautumisesta, kansainvälisyydestä ja monesta muusta näistä uusta, mitkä tavallaan edistävät sitä, että asiat rullaa täällä. Joo, se on hieno teema ja maailmassahan on tällä hetkellä noin 70 miljoonaa pakolaista. Joo. Ja yhä enemmän valitettavasti on tulossa ja kaikille ihmisille on tärkeää antaa mahdollisuus elää. Kyllä. Ja sä oot yksi hyvä esimerkki siitä, että oot yrittäjänä ja poliittisesti aktiivisena vaikuttanut paljon Suomen asioihin ja kiva olisi tietää, miten jatkat. Hei, joo, ehdottomasti kun ihmisille antaa oikeat niin kuin väylät ja oikeat mahdollisuudet tasa-arvoisuuteen, kouluttautumiseen, silloin on mahdollista saada heiltä irti paljon. Ja näillä mun omalla esimerkillä ja monella muulla mun kaltaisilla ihmisillä, niiden täytyy tuoda esille, niiden täytyy näyttää, että Eurooppa kyllä saa aikaiseksi jotain. Ja suurimman osa pakolaisuus ja kotouttumiset ynnä muuta toimivat meillä täällä. Tosin me synkistelemme ja pelottelemme tällä hetkellä ja toivoisin, että se on niin kuin tästä pienestä osasta ei kovasti korostaisi, vaan se massaa pitää korostaa. Tuo oli hieno ajatus, tuo uhriutumisen vastustaminen ja sinusta on tullut niin vankka suomalainen, että hyväksyt Suvi Virrenkin. Kyllä, miksi se minua häiritsi, se on kaunis ja se on aina ollut osa sitä perinnettä. Niin on sellaista kulttuuria, mitkä on hyvä säilyttää ja Suvi Virri on yksi niistä. Joo, ja tosiasiahan on, että yksikään muslimi eikä maahanmuuttaja on vastustanut Suvi Virren laulamista, vaan sitä on käytetty tämmöisenä poliittisena agitationina maahanmuuttajia vastaan. Ja me emme tee sitä, vaan meillä on hieno seminaari tänään. Ja ihana, kun olet täällä. Kiitos, kiva olla täällä ja hyvää YK:n pakolaisten päivää kaikille. Hyvää YK:n pakolaispäivää.